Hello Emma. Jälleen kerran täällä. Ja ihanat meidän kuulijat, tervetuloa Purkka-podcastin pariin. Tervetuloa. Täällä on Emma. Ja täällä on Saara. Jälleen kerran. Nyt me ollaan saatu oikeasti hyvä setup aikaiseksi tänne. Siis tää elämä on oppimista ja me opitaan. Me opitaan. Mutta nyt me ollaan opettu ihan sika paljon, että nyt voitte kuttua nyt minne vaan podcastaamaan, niin me ollaan valmiita. Me ollaan valmiita. Emma, mitä sulle kuuluu muuten, kun tää meidän upea studiosetappi on nyt valmis? Miten muuten elämässä menee? No siis mä sain taas kiinni vihdoinkin siitä mun inspiraatiosta, se oli pikkusen aikaa nimittäin häveyksissä, niin mä sain siitä kiinni, ja mä myöskin, mä otin pitkästä aikaa, Pomodoron käyttöön. Ootko sä kuullut Pomodorosta? Ja mä oon käyttänytkin opiskeluaikana paljon. Joo, mä sain sen taas kiinni, koska mulla oli juttuja, mitä mä oikeasti haluan nyt taklata tällä viikolla, että mun to-do-lista oikeasti nyt lyhenisi, eikä se vaan menisi koko ajan seuraavaan viikkoon, niin mä sain tänään hirveän hyvin kiinni siitä. Että mä laitan Pomodorot ja mä vaan tykitin menemään, niin mä sain vaikka mitä aikaiseksi tällä, ja mä aion tämän koko viikon ottaa samalla tavalla, että kännykkä vähemmällä ja enemmän tekemistä. Enemmän Pomodoroa. Kyllä. Mitäs sulle? Miten sulla on lähtenyt käyntiin viikko? Niin, meillä on aina maanantaina äänityspäivä ja keskiviikkona sitten podcast-julkaisupäivät, aika kivat viikot. Mä sanon, se on ollut tosi kivaa nyt tässä syksyn aikana, että ollaan aina maanantaisin nähty ja keskiviikkoisin julkaistu. Se on ollut inspiroivaa. Muuten niin ihan hyvin. Tässä taannoin juhlittiin minun yritykseni julkaisujuhlia, niin se oli esimerkiksi aika kivaa. Oli aivan ihanat bileet. Kiitos paljon, ne oli ihanat juhlat, kaikki rakkaat siellä, ja mä aina niin kuin ylipäänsä ajattelen elämässä, että kaikkia asioita pitää juhlia. Oikeasti kaikkea on syytä juhlia. Kyllä. Se saattaa tosi usein joku mulle sanoa, että pitääkö tätäkin juhlia? Pitää. Niin pitää. Oikeasti pitää. Niin, ja sen ei tarvitse olla mitään isoa, vaan se voi vaan olla sitä, että ollaan elossa. Jep, ja ystävät koolla ja ihan mitä tahansa. Hyvää ruokaa. Hyvää ruokaa ja vähän bingoa. Pelattiin nimittäin bingoa, se oli kyllä Emman mielestä ärsyttävää, mun mielestä. Mä vihaan bingoa. Mun mielestä tykkipeli. Hei, ihanaa. Mä oon kuullut, että sulla on mulle tänään jotain tuomisia. Tänään taitaa olla mun vuoro taas silleen. Apua, toinen jännää. Siis tää aina jännittää ehkä enemmän se, että ollaanko me oltu samalla aaltopituudella niin kuin meidän lapsuudessa, että myöskin sit meidän niin kuin teinielämästä tälleen näin. Mulla on tällä kertaa mukana mun tabletti, koska tää... Onks tää se tuominen? No ei. Joo, tän saat nyt. Ei, kun tää on nyt siihen, että koska meikä minimalisti ei säilytä oikeastaan yhtään mitään, niin eihän mulla ole mitään niin kuin lapsuuden juttuja mukanakaan, niin mulla on kuvia sitten tästä. Ja Mä alustan tän tällä. Oot sä ollut pienenä Spicer-fani? Joo, on ollut Spicer-fani. Yes, koska niin on muuten meitsikin ollut pienenä. Mulla on itse asiassa, mä haluan ensimmäisenä näyttää, mulla on kuvia täällä, nimittäin mä haluan ensimmäisenä näyttää, että mitenkä Spicer-fani mä oon ollut pienenä. Kuin söpö. En mä vuonna 98. Nää pitäisi laittaa kaikki Instaan. Nää on jo laittamassa jo Insta. Että, siis täällä on kuva meitsistä vuonna 98, eli pikku Emma on ollut 5-vuotias tällöin. Niin mulla on täydet Spicer-vaatteet. Siinä siis vähän surkea ilme, mutta... Sä oot niin söpö. niin, mutta tämä ei ollut se juttu, vaan tämä oli vaan todiste siitä, että meitsi on ollut Spicer-fani. Mutta mä ajattelin, että mitä sulle herättää tämmöiset kuvat? Wow, ihania. Koska oh my god. Mä halusin tuoda... Miten sä kaivoit nää? Siis mä löysin nämä Pinterestistä, että nyt löytyi aarreaitta sieltä Pinterestistä, mutta mä haluan muistella sitä, että koska puhutaan aina Pokemon-korteista ja lätkäkorteista, mutta tiedätkö, silloin kun me oltiin pieniä, niin oli olemassa Spicer-valokuvia. Siis kaupasta sai niinku ostettua 5 kappaletta Spiceretta. Mä en edes muistanut. Niin, mulla oli kokonainen pieni albumi niitä. Ja oikeesti? Niinku, joo, siis mä en niinku kestä oikeesti. Mulla oli näitä kuvia, mitä siellä oli. Siis nämä on niin upeita. Onkohan näitä kellään enää? Siis oikeasti upea saada käsiinsä. Siis oikeasti, jos jollakin on näitä kuvia vielä, niin voitteko pistää meille näitä, koska siis näissä oli jotain niin ihanaa, koska nämä oli niinku aitoja hetkiä heidän niinku arjesta, ja mä olin ainakin ihan täysfani. Onkohan noin aitoja vai lavastettuja? Kyllä mä luulen, että ne on aika aitoja. Mä rakastan tätä filmikameratyyliä, millä nämä on otettu. Kato, siellä on Victoria. Täällä on Victoria Adams oli silloin vielä. Mietin, jep. Ja siis näissä on jotain niin kuin... Näissä on upeat tämmöiset retrovärit ja hiukset. Jotenkin toi tyyli, miten ne niinku mietin, miten ne brändäs noi Spicerit. Mä oon niinku miettinyt tätä myöhemmin. Niin. Että onko toi niinku
onko toi niinku maailmanhistorian menestystarina, että tavallaan jokaiselle niistä tehtiin oma brändi, ja sitten siinä tehtiin vielä se yhteinen. Siis aivan ihana. Se on ihan, niinku mitään tuommoista ei ole ollut sen jälkeen. Tämä oli kansikuvana mun albumilla silloin. Mä taisin itse askarella sen, kun mulla ei ollut sellaista oikeeta. Ihan super. Mutta siis nimenomaan toi, ja niinku sitten tässä oli jotain sellaista ihanaa, että pystyi niinku samaistumaan aina johonkin, ellei sitten jopa niinku vähän kaikkiin silleen, että musta tuossa oli jotain niin ihanaa, ja vieläkin siis fanitan. Voisin hankkia älppärinä myös vanhat kunnon spicerit. Vau, sulla on LP-soitin. On. Sinne mä voisin kyllä sinne mun seinälle ottaa yhdet spicerit vielä tälleen. Mutta mä halusin muutenkin tuoda sitten tämän meille ihan vaan sen takia, koska mistä me tänään puhutaan? Niinpä. No siis tämähän oli ihan loistava tuominen tähän päivään, koska tänään puhutaan niinku semmosesta brändi- ja mieliassosiaatioista, visuaalisista assosiaatioista, visuaalisista brändeistä. Haluatko täydentää? No just sitä, että sen takia mä vielä toin spicerit tähän, koska mehän ollaan brändätty meidän purkka, että me ollaan ysäribeipejä ja meillä on tätä tällaista söpöää purkan väristä, punaista väriä täällä, ja nimenomaan mistä tää tällainen ysäribeibe-fiilis tuli, niin just sellainen, että ei, me voitais olla ihan kuin jotkut spicerit. Vähän niin kuin oman elämämme spicerit, nyt niillä höysteillä, mitä me ollaan haluttu ottaa mukaan tähän omaan. Niin. Meillä on omat brändimme kummallakin, ja sitten me ollaan nyt tehty yhdessä purkan brändi. Totta kai se ei ole vielä niin valtava kuin spicerit, mutta joku päivä. Joo, ja spicerit on väistynyt tieltä, nyt on meidän vuoro. Ihan todellakin. Sama genrehän tässä on. Haluatko sä vähän kertoa, että mitä me tarkoitetaan niin kuin visuaalisilla assosiaatioilla? Tai siis niin kuin, miksi ne liittyy brändeihin? Liittyy ne sitten spicereihin tai johonkin muihin? No siis joo, mä oon ottanut tämän omaksi sellaiseksi hienostelusanaksi, mutta siis assosiaatiohan tarkoittaa siis mieleyhtymää. Ja niin miten itse nämä mieleyhtymät, tämä ehkä vähän paremmin selittää tuokin sanasta kuin itse assosiaatio, mutta se tosiaan tarkoittaa assosiaatio, että kaikki, mitä sulle ikinä tulee niin kuin mieleen jostakin aistitusta asiasta, että mitä vaikka näet, tai mitä haistat, tai jopa kuulet. Eli kaikki tämmöinen näin. Niin ja tällä kertaa puhutaan nimenomaan siitä niin kuin visuaalisesta ja niin kuin viestinnällisestä puolesta, että voidaan niin kuin näihin keskittyä. Joo. Mutta Mä sanon, että niin kuin, tää on aika sellainen piilevä, tai siis niin kuin, ei tämä ole mitenkään piilevä asia ainakaan meidän elämissä, mutta niin kuin monestikaan ei tiedetä, että kuinka paljon erilaiset brändit tai asiat, mitä sä teet sun brändille tai sun omaan someen tai mitä ikinä, niin kuinka paljon ne aiheuttaa ihmisille assosiaatioita tai näitä siis mieleyhtymiä. Ja sitten vielä, kun sä olet myös niiden mieleyhtymien tekijä, eli sä myös vastaanotat koko ajan signaaleja, näet brändejä, näet logoja, siellä purkkeja kaupassa, niin kuin Emma siinä yhdessä jaksossa me sanoo, että tykkää katsella purkkeja kaupassa, niin ne kaikki tuo meille niitä mieleyhtymiä, jopa semmoisia kehollisia tuntemuksia. Joo. Uskomatonta. Ja sekin vielä, että vaikka ei heti herättäisi joku asia mitään itsessään, niin se menee meidän jonnekin alitajunnan syövereihin, ja sitten joskus tulee mieleen vaan sellainen, että mä oon nähnyt kyllä jossakin, että niinku tosta tulee jotakin mieleen. Just niin, ja sitten juuri varmaan tänään päästäänkin vähän siihen aiheeseen, että entä jos tulee vähän joku muu liikaa mieleen, että sekin on niinku vähän voi olla sudenkuoppa, tai sitten sillä voi leikitellä. Mutta niin, ehkä niinku mieleyhtymät ylipäänsä voi olla hyviä tai huonoja, niistä voi tulla hyviä tai huonoja tuntemuksia, ja totta kai me kaikki halutaan nyt sit saada tästä jaksosta myös niitä vinkkejä, että miten niitä hyviä tuntemuksia saadaan aikaan, ja miten niitä just oman näköisiä, ja miten sitä omaa brändiä voi lähteä viestimään. Jep, ja muistetaan kumminkin, että ollaan yksilöitä siinä, että joka ikistä ei tarvitse kumminkaan kuunnella, mutta totta kai me halutaan, että valtaosalla oli se hyvä fiilis tästä. Kyllä, just niin. No mutta jos lähdetään siihen liikenteeseen, että mikä kaikki oikeasti laukaisee noita mieleyhtymiä, mitä sulla tulee mieleen ekana? No mulla tulee aika semmoinen näkijä ihminen. Oh my god. En ole vielä nähnyt tulevaisuutta, niin joo. Ei, mutta mä näen ensimmäisenä kyllä niin kuin visuaalisia asioita, esimerkiksi erilaisia värejä, ja niistähän tulee tosi voimakkaita mieleyhtymiä, erilaisia logoja. Siis teille tekee heti mieli sanoa vaikka mieleyhtymiä näistä, tai siis ei mieleyhtymiä, vaan jopa esimerkkejä. Jos mietitään vaikka kulkuvälineitä, vaikka Finnairia, niin mä näen tosi usein ensin heti sen
en sitä logoa, vaan ne värit. Tai sitten jos mietitään vaikka Ferraria, niin mä näen heti sen värin. Ja kaikki nyt tietää, mistä väreistä tässä puhutaan, koska ne on niin hyvin brändättyjä. Kyllä. Eli siis mä näen kyllä aina ihan ensin ehkä värit, joista tulee sitten se mieleyhtymä. Ja sitten ehkä logot seuraavaksi. Ja sitten vasta mä pääsen vähän niin semmoiseen tunnetilamaailmaan, joka on niin se seuraava brändin osa-alue. Eli että millaisia fiiliksiä vaikka videoilla voisi välittää tai äänimaailmalla tai näin. Mutta ensin mulla tulee kyllä aina mieleen värit. Mikäs sulla? No aika lailla samaa sellainen. Ja sitten, onko sulle ikinä tullut sellaista fiilistä, että jos joku sanoo sulle jonkun yrityksen nimen, niin sä et tiedä yhtään, mistä puhutaan, mutta sä oot silleen, mä näen sen logon päässä. Siis juuri tuo mulla on se ensimmäinen asia, että mä niinku näen niitä tosi usein. Että mä oon muuten nähnyt, tai niin sitä, jos juurikin näin sanoo joku yrityksen nimen, niin mä en tiedä sitä nimeä, mutta jos mä näen sen, niin sitten mä tiedänkin, mitä se yritys tekee. No siis näinkin päin. Eli noinkin päin se toimii, että mä oon niin visuaalisesti muistan niitä firmoja. Joo, ja sama homma on myöskin ihan vaikka, niin kuin mulle tulee myös mieleen sellaista assosioineista, niin radiumhainokset on aika pahoja myöskin. Joo, aika hyvä esimerkki. Joo, että paljonhan niissä käytetään nykyään lasten rallatuksia ja muita tällaisia, että ne varmasti niin kuin jäisi mieleen. Ja kuinka monesti olet alkanut laulamaan Pavussiin, Sofian avuksi on. Hei, jos muistellaan sieltä menneisyydestä tai sieltä lapsuudesta, nuoruudesta, niin mikä radiomainos tulee mieleen? Mulla tulee aivan ehdottomasti 2. No nyt sanot kyllä ekana. Siis Mäkkärillä oli ennen semmoinen mainos kuin Syökää kanaa. Ei. Vai oliko Hesellä? Kyllä se oli Mäkkärillä. Ei ollut Hese-tyyli vielä silloin. Varmasti. Se on siis ikuinen. Joo. Ja sitten Elisalla, tai olikohan se silloin vielä Saunalahti, oli ne, missä oli se senttejä. Jotain senttejä piti laskea, ja niitä senttikolikoita oli siellä jossakin ladot täynnä ja kaikki paikat täynnä. Mä en muista sitä iskulausetta, mutta aina, mistä näitä senttejä oikein tulee? Se on se iskulause. Joo, niin olikin. Joo, ja hei, entä olisiko ollut DNA, niin elämä on. Joo, just ja kuinka monesti sä haluat matkistaa vanhaa mummoa, kun sillä yhdellä naisella on hirveästi tonttuja pihassa. Joo, muistan sen. Siis ja sitten ne tontut jotenkin hajoaa ja kaatuu. No niin, eli noissakin me muistetaan tosi hyvin se, no tossa oikeastaan se slogani, mutta jopa ne äänet, millä ne on sanottu. Kyllä, ja se myöskin, että nämä sloganit on tullut meidän elämään, tai ne on niinku jäänyt sinne, ja sitten joskus miettii, että mistä tämä on oikein peräsi. Että niinku... Ihan uskomattoman hyvää brändäystä tai mainostoimiston, tai kuka ikinä niitä on tehnytkään, niin toimintaa. On. Ja yleensä huomattu, että mitä ärsyttävämpi, niin sitä enemmän ne jää valitettavasti mieleen. Olisi hauska kysellä silleen sulta, että jos miettii vaikka niitä värejä tai semmoisia mieleyhtymiä, että mitä sulla tulee mieleen. Pikkuvisaa. Pikkuvisaa, en mä tiedä. Siis vaikka, mutta millainen yritystoiminta, jos pysytään näissä yrityksissä, niin sulla tulee vaikka semmosesta metsänvihreästä mieleen. Mulle tulee heti tiettyjä. Siis mulle tuli heti metsähallitus, siis se, joka on tuolla yhdellä kadulla täällä, en nyt muista ihan heti missä, mutta heti tuli mieleen tää, sitten tulee ihan perus Serla. Aika hyvin. Joo, mutta kaikki oikeastaan niin kuin vihreäseen liittyvä myöskin hyvin moni sellainen niin kuin hyvinvointialaan. Joo, olin just sanomassa, että hierojat, kyllä, hyvinvointiala, psykologit, ehkä psykoterapeutit, tämmöiset vastaanotot. Joo. Mitäs sulle tulisi vaikka mieleen punaisesta? No ensimmäisenä nyt Ferrari, kun mä äsken sitä tuossa jo. Ferrarin punainen. Ferrarin punainen on aika klassikko. Mitäs muuta tulee punaisesta? Mulla tulee jostain syystä vähän Marimekkokin mieleen, koska Marimekolla on joskus ollut tosi vahva punainen unikko. Totta. He on ehkä nyt tosi mustavalkoinen se logo, mutta se tulee niinku tosi vahvasti semmoista suoranpunaisesta. En mä olla tänään sen värinen huivi. Eikö tuo ole Marimekon huivi? On Marimekon ehkä huivi. Siitäkin se tuli mieleen. Laattapiste. Ai jaa. Se on punainen. Joo, okei. Mutta tosi harva, punainen on aika rohkea väri firmoille. Se on intohimon väri. Se on aika intohimoinen väri. Monet meikkimerkit saattaa tulla mieleen, kun vaikka Nyksillä on ollut punaisia mainoskampanjoita tai Kiksillä tai tämmöisillä, että niinku, sitten tietysti kaikki jouluun liittyvät jouluradio, jotain tällaisia, että se on aika joulun väri myös. Mutta niinku, on semmoinen hauska leikki, tai mä tykkään aina miettiä näitä, jos mä lähden johonkin brändityöhön, en mä tekee sitä enemmän, mutta myös minä, että mikä väri tästä ei ainakaan tule mieleen, ja sit käyttää sitä. Hei, hyvä nuinpäin. Eiks vaan, että niinku miettii vaikka jonkun lakitoimiston, niin mikä väri siitä ei tule mieleen, ja ottaa sen. Esim. Pinkki. Niin. Jos sä menisit tuo jakku päällä, Saaralla on tänään tosiaan ihan täysin parpin pinkki,
nimenomaan Barbien pinkki, sekin tuli mieleen. Sekin hyvä. Joo, hyvä, Ferrarin hyvä. punainen ja Barbien pinkki. Niin tällainen, jos sä menisit nytten niin lakiasiain toimistoon, tai sä menisit lakimiehenä nyt jonnekin, niin otettaisiko sut vakavasti? Niinpä, sano muuta, mutta siis pitäisi ottaa. Ja siis sepä just, että tehdään joku asia niin kuin täysin uudella värillä, niin voi olla aika vahva leikki silleen. Esim. Mimmitsiottaa tulee mieleen vähän myös pinkistä ja siitä, että he liitti niinku pinkin mun mielestä semmoiseen aika siniseen alaan. Eli niinku Nordnetti, isot sijoitusfirmat ja muut kaikki niin on Nordea aika semmoisia. Just niin, Danske on aika Bank, sekin on sininen. sinisiä. Just Kyllä. niin, pankit on usein. Joo. Ja sijoitusalaa, niin sitten tuli Mimmitsiottaa ja he liitti siihen pinkkiä, neonkeltaista, tämmöisiä. Niin mä tykkään. Mutta arvaa, minkä mä nyt liitän suhu. No. Blondin kosto. Oh my god. Siis, love it. Sehän on ihan niinku sellainen breakthrough nimenomaan, jos tällaisia ajatellaan. Blondin kostohan on leikkinyt Barbin brändi-ilmeellä mun mielestä, koska se Blondin kosto kansikuva on mun mielestä vähän niin kuin Barbie. Totta. Jep. Heti tuli mieleen, miltä se näyttää. Niin, tuliko eikö? teillekin? Ja sitten nyt kun tuli uusi Barbie-leffa silloin pari vuotta sitten, niin vai montako vuotta sitten? Mä veikkaan, että siitä on jo varmaan 5, mutta niinku Oh se yleensä menee näin. Niin menee, niin mitä visuaalista ilottelu se oli. Siis upeeta. Oli. Oikein niinku iloa silmällä. Joo, mutta siis näin. Siis, ehkä me ollaan nyt annettu tarpeeksi esimerkkejä, että todellakin visuaalinen niin kuin assosiaatio on vahvaa, voimakasta, jopa kehossa tuntuvaa. Nimenomaan. Ja nyt kumminkin, just kun puhutaan vaikka brändäyksestä ja muustakin, niin sanotaanko, että tosi moni asia myöskin pyörii ympyrää, koska värejä on se, mitä on maailmassa, että niistä tulee aina samoja asioita mieleen, mutta paljon myöskin liitetään niinku tyyleihin, siis niinku 50s, 60s, näitä tällaisia. Totta. Että uudestaan ja uudestaan tulee aina niinku muotiin tietyt värit, ja ne sitten assosioi johonkin niinku aikakauteen, varsinkin mitä on niinku 90-luvulla ollut. Jep, ja siis voihan niinku tavallaan tuollaisella aikakausiestetiikalla leikkiä muutenkin brändi-ilmeissä. Esimerkiksi nythän trendaa tosi paljon, mikä mua inspiroi kovasti, kaikki niinku tämmöinen film grain kuvaaminen, eli kuvataan niinku oikeasti vanhoilla filmikameroilla tai sitten tehdään siihen sitä filmiefektiä. Kyllä. Sehän niinku menee jo ihan niinku vaikka 50-60-luvullekin sellainen kuvaustyyli. Joo. Tai mustavalkokuvilla on leikitty aina, mäkin olen tykännyt siitä nuorempana kovasti. Tai sitten pukeutumistyylit, joita liitetään niihin. No tai sen sitten mä meinasin myös sanoa, että nykyään sellaisia 2000-luvun beibejä tuolla tosi paljon. Joo, 2000-luvun babytkin näyttää oikein hyvältä. Kyllä. Matalat farkut. Kyllä, mutta se ei vaan käy meille. Meille käy mama pants. Meille käy nyt mom pants. Me ei olla kumpikaan vielä mom. Ei ole mom, mutta mama pants. Mutta mekin valittiin purkkaan ja tähän podcastiin leikitellä sillä ysäribaby-teemalla ja sillä ysärin niinku estetiikalla. Kyllä. Ja ehkä vähän miksinä sitten sitä nykyistäkin. Totta kai, ei kaikkea voi tehdä niinku, se olisi tylsää. Tuoden nimenomaan freesauksena sellaista omaa tyyliä myöskin siihen, niin se on vaan hauskaa niinku leikitellä näillä. No sit semmoinen on ihan hauska kans, että tuleeko sulle joskus niinku vaikka jostakin biisistä, että niinku ihan jopa kappaleet, siis ihan niinku kaupalliset tuotetut kappaleet, nyt ei mietitä pelkkiä niinku mainoksia, vaan ihan biisejä, että me kuunnellaan musaa, niin tuleeko sulle joku paikka tai ihminen mieleen? Siis tää on niinku oikeasti kummallista, että mulla on sellainen joku juttu, että tosi monesti jonkun tietyn biisin mä nimenomaan yhdistän johonkin kaveriin. Se ei ole kaikissa kavereissa, vaan se on sellainen, että jos jotenkin silleen on niinku sattunut tulemaan biisi, minkä mä oon ekan kerran kuullut, ja sitten se kaveri onkin jotenkin marssinut mun nenää eteen. Ja en mä tiedä, siis mulla niinku on hyvä esimerkki vaikka siitä, että silloin kun Apulannalle tuli tää Lokin päällä lokki biisi, ja mä itse ihastuin siihen tosi paljon, siihen biisiin. Ja sitten minun entinen työkaverini Ville, niin tuli töissä vastaan näin, ja sitten se vaan jotenkin yhdistyi. Mä en kuunnellut sitä biisiä samaan aikaan, kun näin hänet tai muuta. Se vaan jotenkin yhdistyi. Tässä ei ole mitään kytköstä, mutta näin vaan on. Aina, ja nyt sulla tulee aina Ville mieleen. Kyllä, näin. Ja näin on tosi monella kaverilla myöskin, että en niinku osaa nimetä yhtään enempää. Tämä vaan tuli mieleen nyt. Terkkuja Villelle. Terkkuja Villelle. Mutta mulle myös, ja mulla yhä niinku vahvemmin ei ehkä tuu noin paljon ihmiset. Tietyllä tavalla jotkut niinku, joidenkin ystävien kanssa ollaan valittu joku biisi vähän niinku yhteisanthemiksi tai näin edespäin. Mutta sit se on niinku valittu. Mutta mulla tulee kyllä paikat, ja just semmonen, että mä oon kuunnellut jotakin biisiä jollakin reissulla vaikka tosi paljon. Ja mun mielestä tossa on tosi paljon voimaa, että oli se sitten brändi tai oma elämä, että tavallaan voihan sitä niinku ihan tietoisestikin tehdä. Että hei, nyt mä lähden vaikka vaihtoon,
Ja tässä vaihdossa mä teen vaikka 10 biisin listan, niin kuin playlistin Spotify, joka on tosi lyhyt. Sä tuut assosioimaan loppuikässä ne 10 biisiä siihen ajankohtaan, kun se on tosi voimakasta. Silleen voi tehdä myös tiedostaen. On. Ja mä muutenkin olen tykännyt ajatuksesta siitä, että varsinkin kun brändiä luodaan, niin kun, että saadaan se visuaalinen maailma, mutta sitten jos sitä vielä pystyy täydentämään äänimaailmalla. Ihan huippujuttu. Oh my god. Oh my god. Ja tavallaan nythän mekin ollaan tekemässä sitä, kun me ollaan tuotu tavallaan meidät sinne kuulijoiden korviin, mutta sitten myös Purkan äänimaailmaan kuuluu ysäribiisit, mutta sitten myös on Studio Soundin oma brändi ja sitten minun oma brändi, ja niihinkin liittyy semmoisia tiettyjä niin kuin musa-mieleyhtymiä ehkä, mitä me ollaan haluttu tuoda. Se voi olla jotain itselle rakasta musiikkia, siihen ajanjaksoon liittyvää musiikkia, mulla on usein näin. Joo. Tai sitten jotain muuta. Mulla on enemmänkin taas sitä sellaista, että minkälaista fiilistä mä haluan niin kuin luoda. Sama, joo, kyllä. Just tätä tämmöistä. Niin paljon on niin kuin näissä yhdistelmissäkin oikeasti voimaa. Tuo on muuten tosi hyvä pointti. Mä en usko, että tuosta puhutaan ihan hirveän paljon, että miten sitä brändiä voi syventää, että okei, mietitään brändivärit, joo, sitten se logo, joo, vähän valokuvaa ja videomaailmaa. Mutta nyt varsinkin, kun ollaan siellä videomaailmassa niin paljon, niin miten sitä voi syventää sillä audiolla ja niin sillä musiikilla. Ja niinku, se on niinku kokonainen aistikokemus. Todellakin. Ja vielä lisään tuohon, mihin me tullaankin tässä vielä kohta, niin nimenomaan se viestintä. Mitä viestiä me oikeasti halutaan sanoa tällä kaikella ihanalla visuaalisella, audiovisuaalisella elämällä, mitä me halutaan viestiä. Se on ehkä se kaikista tärkeä, se ydinasia siellä. Ja puhutaan vähän myöhemmin just viestinnän äänensävystä ja siitä itse pihvistä. Okei, Emma, sä oot semmonen brändivelho. Myönnän. Mäkin sanoisin näin, ja sä oot tehnyt paljon niinku brändejä nollasta. Se tuntuu mulle niinku ihan uskomattomalta, että meillä on niinku tyhjä pöytä, ja esimerkiksi minun firman Kuplan kanssa oli. Ei nyt ihan tietenkään tyhjä pöytä, tietysti asiakas tuo siihen aina joitakin asioita, mutta ne ovat hähmäisiä. Niin sä sun työssä tavallaan lähdet tekemään brändejä ihan nollasta, ja se on aika luovaa. Se on erittäin. Miten näitä assosiaatioita sä niinku käytät siinä brändien rakentamisessa? Auttaako ne siinä syntytyössä? Siis ne on tärkeimpiä asioita. Niin, mä ajattelinkin. Kyllä, koska just kun niin kun sanotaan vaikka, että niin kuin mä oon puhunut aina tästä, että kaikki asiat on jo keksitty, mutta mä sanoisin, että tässä brändäämisessä mä haluan rikkoa tätä asiaa. Että joo, kaikki asiat on keksitty, mutta onko kaikkia asioita osattu yhdistää oikealla tavalla? Että tässä meidän kilpailevassa maailmassa eritoten, niin mä haluan, niin kuin, että me lähdetään aina asiakkaan kanssa oikeasti rikkoa niitä rajoja, niitä kuplia taas jälleen kerran, tai näitä laatikoita, missä meillä onkaan kaikki semmoiset niinku stereotypiat, että just niin kuin sanottiin vaikka, että mitä tulee mieleen, niinku, että sininen on pankkien väri ja vihreä on niinku hyvinvointialan väri, niin nimenomaan, että kun sen ei pidä sitten mennä aina tälleen, mutta sitten mähän haluan aina kuulla kaiken siltä asiakkaalta, että ei vaan sitä, että mitä hän haluaa lähteä tekemään, vaan just sellaista visuaalista maailmaa, vaikka, että vaikka minä rakastan kissoja ja niinku, niitä kissoista tykkään hirveästi ja oranssi väri on sellainen, mutta mä en tiedä, voinko mä tuoda tätä oranssi hirveästi haluaisin, että lähdetään niinku oikeasti hakemaan niitä, mitä ei ehkä niinku uskalla tuoda, että niistä tulee niinku väärä mieleyhtymä johonkin, mutta mä haluan aina siinä haastaa, että lähdetään oikeasti tuomaan niitä ihania asioita, mitkä tekee siitä yrittäjästä hänenlaisen, niin lähdetään sitten rikkoa se, että tehdään hänen brändistä myöskin uniikki. Siis tuo on ihan mahtavaa. Tuo on just sitä, mistä äsken puhuttiin, että pinkki ei kuulu lakimaailmaan ja niin edespäin, siis, tai pankkimaailmaan, siis ihan tosi niinku, vau. Joo, ja mä voin uskoa, että aika tärkeetä tuossa työssä voi olla se, että sulle tuodaan asioita pöydälle, ja sä lähdet tekemään jotain. Esimerkiksi oranssin kissa, koska sä sanoit äsken, että oranssi ja kissat. Mutta varmasti myös tietyllä tavalla sitten se ei jää siihen, vaan niin kuin, että se brändihän voi kehittyä koko ajan, ja kun sä lähdet tekemään sitä, sä tarvit kommentteja tosi paljon, ja se ensimmäinen ajatus ei saata olla viimeinen ajatus. Mä muistan, että tässä ihan vasta sulla oli yksi brändityö työpöydällä, ja sitä jopa yhdessä vähän sparrailtiin, tietysti anonyymisti, ja sitten lopulta se lopputulos, minkä mä näin, oli upea ja aika eri, mistä te olitte edes lähtenyt. Kyllä, se muhi siinä nimittäin matkan varrella, että niin kuin,
tähän mä haluan niinku kuuntelijoitakin rohkaista siihen, että jos oikeasti joskus on sellaisessa ihme pyörremyrskyssä, että haluaa sitä ja tätä ja tota, mutta ei tiedä mistä ottaa kiinni, niin anna niiden hautua. Mitäs me puhuttiin viime jaksossa? Elikkä että lihaslepoa myöskin. Lihaslepoa. Niinpä. Tai viimeisimmässä, en muista monesko se jakso oli oikein. Niin, mutta vähän aikaa sitten. Onko joskus tullut jotain sellaisia, että te olette lähtenyt tekemään brändiä, ja se näyttää tosi kivalta, ja sitten te laitatte sen sparrailukierrokselle, ja ehkä se kannattaakin laittaa. Esimerkiksi kuplaakin, kun tehtiin, niin se laitettiin sparrailukierrokselle, niin kuin äsken sanoin. Mutta sitten siitä on tullutkin jollekin joku toinen mieleyhtymä. Tai niin kuin, että sitten siitä tuleekin niin kuin jarru päälle, nyt tää näyttää ihan joltakin jo olemassa olevalta, koska sitä ei saata itse tajuta. Siis joo, tähän mä oikeasti pyrin myöskin, että oikeastaan ihan mitä ikinä teetkään, kirjoitat tai teet videoita tai jaada, niin luetuta tai näytä se jollakin toisella, koska joku saattaa huomata siitä sellaisia asioita, mitä sä et ole vaan huomannut. Niin mä kysyn aina mun niinku yrittäjäkavereilta, että niinku, miltä näyttää, mitä tästä tulee mieleen ja näin. Juu. Mutta mä voin vaikka kertoa tämän tarinan, kun me tehtiin itse asiassa Saara ja minun hyvälle ystävälle, niin tein ensimmäisiä näitä brändäyksiä tällaisena pilottiversiona näin, niin me oltiin tosi pärinöissä tästä, että minkälainen saadaan aikaiseksi, että saatiin vähän sellaista vauhtia ja oranssiväri oli nyt, että oranssi haluttiin siihen ja mä yritin ottaa kiinni just mitä niin kuin halutaan siitä ja sitten mä sain ihan tosi ihanan paletin tehtyä ja mä olin silleen, tässä tämä on valmis, ja mä olin tosi ylpeä siitä. No sit hän oli myöskin ihan, tää on parasta ikinä mitä onkaan. Ja hän oli tehnyt sitten niin kuin vaimonsa kanssa, tai no siis puolisonsa kanssa, oli tehnyt sitten tämän niin kuin, tällaisen sparrailun, että miltä näyttää. Tämä puoliso oli heti sanonut, näyttää ihan K-raudalta. Oikeasti K-raudalta? Jep. Mutta siis niin, oranssi. Oranssi ja sitten sellainen violetin sininen yhdistettynä. Ja sitten meitsihän flippas ihan siitä. Sille, en tietenkään niinku itse palautteen sanojalle, mä olin vaan silleen, että ei, miksi mä en ole tajunnut tätä itse. Mutta sitten niinku rupesin taas miettimään, että tein vaihtoehtoja siihen, sitten me vaan päädyttiin siihen, että fuck it, että tämä on niinku ihan eri ala kuin mikään K-rauta. Ei K-rauta voi myöskään omia tätä niinku yhdistelmää, ja eikä se ollut tietenkään täysin, että siellä oli eri sävyjä ja siinä oli paljon eri niinku värejäkin liitetty. Ja mulle ei ole koskaan tullut esimerkiksi siitä K-rauta mieleen, tiedän tapauksen, mistä puhut. Mutta joillakin tulee niinku mieleen. Niin sitten tämäkin on niinku oikeasti tärkeää, että jos joskus olisi sellainen, että minä en halua missään nimessä, että minun brändi näyttää, että vaikka kupla näyttäisi K-raudalta, niin että siitä tulisi joku tämmöinen niinku koneistollinen, vauhdikas, joku tällainen mieleen, vaan halutaan nimenomaan tuoda se, niinku, että mikä itsestään tuntuu kivalta. Joo, totta. Silleen, kun mietitään kuplan brändäysprosessia, kun me lähdettiin tekemään mun yritykselle brändiä, joka on hyvin tällainen laventelin sävyinen. Pastellinen. Pastelli on hyvä. Joo, very cute. Ja siinä on sitten leikitty vähän semmoisella kuplivalla muodolla, niin mehän ollaan lähdetty tekemään aika sellainen siitä sanasta tuleva, aika itsestään selväkin ratkaisu, mutta kuitenkin ei. Että sitten siihen haluttiin vähän sitä retroa ja näin edespäin. Mutta mä muistan meidänkin prosessissa oli yksi keissi, pakko kertoa, koska tämä on myös tosi hauska, kun laitettiin se sitten sparrailukierrokselle ystäville. Tämä on siis tosi tärkeää. Niin Emma oli tehnyt semmoisen hienon K-logon, eli vähän niin kuin kuplan K, niin sitten joku sanoi, että se näyttää vähän siis sikiöltä. Siis vatsassa kuplan, eli Emma oli tehnyt koon, joka oli kuplan sisällä, vähän niin kuin saippuakupla, joka puhalletaan. Joku sanoi, että vitsi, että toi näyttää vähän niin kuin kohdussa olevalta sikiöltä. Niin eihän sen jälkeen me voitu nähdä mitään muuta kuin se. Ja siis totta, okei. Mä en tiedä, olisiko kukaan ikinä nähnyt sitä muu kuin hän, mutta se oli myös ihan tärkeä kommentti ja hauskaa. Niin kuin. Joo, ja mä taisin siitäkin flipata pikkasen, että miksi mä en ole nähnyt tota. Mutta ei vaan voi itse nähdä. Joo, ja tää on oikeasti niin tärkeä. Ja mä myöskin oikeasti pidän näitä palautteita ihan super tärkeänä senkin takia. Ja puhutaan ihan vaikka just niin kuin tästä brändimaailmasta niin kuin visuaalisesti, mutta myös esimerkiksi vaikka musiikin teossa, niin puhutaan siitä, että ettei tulisi vahinkoplagiointeja. Että plagiointi, nimenomaan plagiointi tarkoittaa sitä, että ollaan matkittu jotakin. Esimerkiksi vaikka ollaan biisissä otettu joku riffi, joka tuo aivan selkeästi mieleen toisen biisin. Sitä voidaan herkästi pitää plagiointina, mikä on siis ihan rikos. Kyllä. Mutta sitten tietyissä määrissä niin aika vähäisen niitä kumminkin tulee, niin kuin varsinkin näin pienissä piireissä. Mutta että se just nimenomaan, että jos joku minun logo olisi vaikka ihan täysin muistuttanut K-rautaa sitten siinä, niin mun olisi ollut pakko muuttaa se
sitten, koska niin kuin, kuka haluaisi muutenkaan tällaista matkittua versiota, ja sitten myöskin, ettei tule mitään väärinymmärryksiä. Mä oon aina miettinyt, että varsinkin kun mekin toimitaan aika paikallisella tasolla Suomessa, ja vielä sitten täällä meidän Pohjois-Savossa, että niin kuin voidaan mennä tosi paikalliseksikin vielä Kuopioonkin, mikä on meidän toiminta-alue. Mutta siis mä oon aina miettinyt tuolla maailmalla, vaikka reissatessa näkee paljon yrityksiä tai pienyritysten logoja näin, niin sitten ne saattaa tosi usein muistuttaa vaikka jotain Suomessa olevaa logoa. Esim. Vähän aikaa kun mä olin Balilla, niin siellä oli siis täysin semmoinen kahvila, jolla oli täysin Outlin visuaalinen ilme. Oikeesti? Siis ne kirjaimet oli kuin Outlilla, niinku se kaikki värit, kaikki oli niin kuin Outli, ja heillä vielä kaikki kahvit tehtiin kauramaitoon. Ja sitten mä aloin googlettaa sitä asiaa, niin se ei siis liity mitenkään Outliin, tai Outli ei mitenkään omista sitä, tai se ei ole antanut sitä brändiä. Mutta mä mietin silloin, että voiko se olla vahinkoplagiointi, ja sitten myös kun tuolla maailmalla kiertelee ja näkee tämmöisiä pieniä paikallisia juttuja, niin joskushan joku saattaa näyttää aika samalta, varsinkin kun seurataan tosi paljon trendejä, ja mikä, niin kuin, millainen muotokieli, visuaalinen kieli niin kuin on tällä hetkellä niin väkisinhän niin käy. Mutta näetkö sä, että se on sitten niin kuin maailmanloppu? Ei todellakaan. Et varsinkin jos puhutaan pienistä brändeistä, niin jos joku pyöräkorjaamo, niin sillä on ihan samanlainen logo kuin sulla, joka oot ripsien tekijä, niin harvoin on samassa kaupungissa niin, ensinnäkään. Se on ihan totta. Ja sitten se, että te teette ihan eri alaa, niin että ei pidä niinku siihen lähteä. Sitten on taas eri asia, että jos halutaan lähteä matkimaan, mistä mekin ollaan aiemmin puhuttu, mutta en näe mitenkään niinku kaoottisena tämmöistä, mutta niitäkin pystyy niinku tsekkailemaan aina, että on nettisivustoja, mistä löytyy logoja, sellaisia, että onko jotakin jo varmasti keksitty, tai sitten väripaletteja ihan, että näitä on ihan hauska jopa tutkiakin. Jep. Kuinka paljon sitten niinku sun mielestä intuitiolla on siinä väliä, tai tavallaan sillä, kun mä tuossa alussa sanoin, että osa niinku asioista tuntuu intuitiivisesti hyvältä, että tämä brändi on hyvä, että tämä kliksahtaa, ja osa tuntuu sitten pahalta, niin kun sä teet sitä brändiä asiakkaalle, niin tavallaan jäätkö sä sen asian kanssa aina olemaan, että tämä ei ole hyvä, tai tämä on hyvä, miksi tämä on hyvä, miksi tämä ei ole hyvä, tai niinku pelaileeko sä sillä intuitiolla siinä? Siis joo, pelaile, ja mä haluan ehkä enemmänkin myöskin sitä asiakasta pistää niinku pelaamaan. Juu, siis sitäpä justiinsa. Juu, nimenomaan silleen, että voi niinku, että no totta kai itse kun tekee ammattilaisena sen työn, niin siinä sitten vaikka tietty väriyhdistelmä ei ole hyvä, että ne on tosi pieniä ne mun intuitiiviset jutut, mutta sen takia mä haluankin kuulla tosi paljon siltä asiakkaalta sitä, että se ei ole vaan sitä tarinaa, että haluan olla asiantunteva ja bla bla. Ei. En jaksa kuulla sellaista, vaan just sitä että mikä sulle tulee intuitiivisesti mieleen, niin sitä mä haluan kuulla, että se minun työ ei mene sitten arvailuksi myöskään, koska se ei ole hauskaa. Ja siis kun sä oot niin kivasti sanonut, että sä joskus niinku tarvit sitä että sä niinku haluat, että puhu mulle, että niinku kerro, niin sit niitä ideoita alkaa syntymään, koska siellä voi olla tosi paljon semmoista piilevää juttua, missä niitä ideoita asuu, mutta sitten niitä ei ole ehkä vielä tajuttu, että niitä voisi yhdistää tähän brändiin, tai nämä kaksi asiaa voisi yhdistää, tai tää väri ja tää, niin sit sä oot silleen, kerro. Kerro. Ja sen takia parasta just lähteä kahville tai muualle silleen, koska jos sä rupeat kirjoittamaan itsestäsi, että mistä asioista tykkää tai tälle, niin ei varmana tule mieleen kaikki semmoiset niinku ihanat asiat. Sä oot aika sellainen suurpiirteinen kumminkin silloin, vaan että just niinku, että intuitio on my favorite thing, niin tässä se yleensä toimii parhaiten, ja se myöskin kantaa pisimmälle silleen, että jos se tuntuu siinä vaiheessa just hyvältä, ja se on tarkoituksenakin, että se brändi tuntuu niinku just hyvältä. Jep, ja sitten varmaan kun pääsee asiakkaan kanssa sellaiseen vähän niin kuin samalle sivulle tai samaan moodiin, niin sitten vähän niin kuin Huplankin kanssa, kun me tutustuttiin tässä brändäysprosessista, ja minusta Emmasta tuli hyviä ystäviä siinä samalla, sellaistakin voi tapahtua brändäysprosessin aikana, niin jotenkin kun heti tulee se sama viba, ja sitten pääsee siihen samalle sivulle, niin no, siis totta kai kaikki vaan. Joo, siitä saa helpommin kiinni, että mitä enemmän sä voit avautua mulle. Ja näin. Mutta mä haluan vielä sanoa just tosta, että niinku markkinoissa niinku just, että mitenkään niinku hävyttömästi käytetään myöskin, hävyttömän rohkeasti jopa käytetään niinku mieleyhtymiä. Että se on myöskin sellainen ehkä niinku visuaalisessa brändäämisessä se niinku goal, mihinkä me halutaankin siinä, että me saatais niille ihmisille se hävytön niin kuin mieleyhtymä siihen, että tosta tulee aina minun brändi mieleen. Että otetaan nyt ihan maailman helpoin esimerkki, McDonald's. Oh my god, todella helppo. Mä näin just nimittäin mainoksen siitä, että joku mies kattelee
toimiston pöydälle, ja siinä on keltaiset sakset, josta tulee se ja sitten se on silleen, tekevä mieli hampurilaista. Niin totahan me halutaan nimenomaan. Ja se oli musta niinku aivan loistava, koska sen ei tarvitse aina tulla niinku päin naamaa sen asian, vaan tulee vaan mieleen jostakin, että hei, toi näyttää hampurilaisille, tekeepä mieli hampurilaista. Just niin. McDonald'sillahan on nyt tällä hetkellä toi ihan loistava mainoskampanja, että tapahtuu tiettyjä asioita, ja sitten siitä tulee vähän niin kuin ne Mäkkärin korvat, tai se M-kirjain. Ja sitten, siis, että se on niin vahva jo, se on niin uskomattoman vahva se M-kirjain ja se väri, että niinku toihan on se goal, että niinku hävyttömästi. Ihan sama, jos joku tekee semmoisen kirjaimen, niin kaikille se on aina Mäkkäri. Nimenomaan. Ja minusta tässäkin on tärkeintä se, että on ylpeä siitä omasta työstään, koska niin kuin jos vaan on sille, että fuck yeah, meillä on hieno Mäkkärin logo ja nyt me käytetään tätä kaikkialla. Että mä sanoisin, että siinä on onnistunut markkinointi aivan täydellisesti. Ihan todellakin. No mut hei Saara, sun yritys liittyy paljon enemmän siihen viestinnälliseen puoleen, niin millaisia mieleyhtymiä käytetään sillä puolella? Tavallaan munhan työ on vähän sellaista valmiisiin brändeihin hyppäämistä. Varmasti Emmallakin voi olla sellaisia asiakkaita, että niinku annetaan ilme vaikka valokuvauksessa sulle, ja sitten tällä mennään. Mutta sitten mulla se on niinku tosi pitkälti sitä, että mä en ole alusta asti kyllä koskaan varmaan mitään brändiä rakentanut, mutta mennyt niin kuin olemassa oleviin. Eli asiakkaalla on jo jotain niin paljon valmiina, jo valmiita mieleyhtymiä, eihän sitä kannata välttämättä lähteä muuttamaan. Niin se on kyllä mun hommaa. Eli jos niin kuin Emma menee tyhjälle pöydälle, tai ainakin puhdistettavalle pöydälle, niin minä sitten menen enemmänkin valmiiseen pöytään. Ja useinhan tämmöisessä auttaa tosi paljon, että sillä yrityksellä olisi jotain, niin kuin vaikka jotain brändiohjeistuksia tai jotain niin kuin, että tämä on sinulle ne suuntaviivat. Ja sitten mä yleensä myös toivon, että saisi jonkin verran luottamusta, että niin kuin, tämä on meidän ilme, mutta me luotetaan sinuun, että sinä tätä viestintää teet tällä ilmeellä, mutta voit tuoda siihen myös vähän niin kuin omaa näkemystä, että senhän takia ulkopuolisia tekijöitä ostetaan ja otetaan viestiöiksi, jotta sitten siihen ehkä saataisiin vähän jotain freesiä uutta. Että ei me nyt voi ihan asua niissä pelkissä brändiohjeistuksissa. Saataisiin nimenomaan vähän sen niinku venytettyä sitä myöskin, että niinku oikeasti saa myös rahallisen vastinetta siitä, että nähdään se freesinäkökulma myöskin siihen. Mutta mitä sä oot siitä mieltä, että kun mä oon ainakin huomannut, että monesti niinku viestinnässä, että jos lähdetään luomaan kumminkin jotain uutta, niin halutaan aina kompastua siihen sellaiseen niinku vanhaan, että sanotaankin vaikka, että toi ei ole kyllä ihan meidänlaista, mutta kun aina on tehty näin tällaisia näin, niin miten sä lähdet näitä oikein taklaamaan? Oh my god, no sehän onkin kyllä. Siis toi on niin totta, että tavallaan kun vaikka joku brändi on ollut olemassa jo vuosikymmeniä, niin sittenhän viestintä muuttuu, some muuttuu, brändit muuttuu ja pitäisi sitten osata myös ja jaksaa uudistua. Nuo on tosi vaikeita tilanteita siksi, koska mitenkä siinä sitten ulkopuolisena olet, että ei kun nyt tehdäänkin näin. Mutta juuri se, että on ehkä ulkopuolisena siinä tilanteessa ja tuo semmoista asiantuntemusta sinne taloon, niin ehkä sitten vähän kuunnellaankin ja sitten ei ole niin tavallaan siellä heidän kanssa naimisissa, niin uskaltaa ehkä myös sanoa. Mutta sitten ehkä se ratkaisu semmoiseen on, että jos on jo vanha brändi, niin okei, saa jatkaa sitä vanhaa toimintaa, ja totta kai, ja jos joku asia toimii, niin miksi sitä pitäisi muuttaa? Se voi olla vähän sellaista baseline, perustoimintaa. Mutta sitten, miten me voitaisiin lähteä venyttää sitä? Miten me voitaisiin lähteä tekemään jotakin uutta? Miten se brändi voisi nyt toistua vaikka uusissa medioissa? Miten se voisi näkyä lyhytvideoissa? Millainen niin kuin, tyyli me siihen keksitään? Miten sitä voisi venyttää vähän tänne, ja miten sitä voisi vähän tänne, vähän niin kuin sitä purkkaa. Venytellä purkkaa. Miten se voisi venyä tähän suuntaan, vähän niin kuin kuminauha. Että joo, pidetään se perustekeminen, pidetään teidän logo, pidetään teidän värit ja se kaikki äänensävy ja muu, mutta voitaisiko me miettiä vaikka joku uusi tapa tehdä, vaikka podcast tai vaikka lyhyt video tai vaikka vähän uudenlainen joku uutiskirja tai joku muu, että niinku, ei tarvitse heittää kaikkea vanhaa hukkaa, saatte pitää sen, tämä on ollut tosi hyvää työtä, mutta mitä jos tuotaisiin jotain lisää? Ja sitten usein käy niin, että kun jotain on tuotu lisää ja sitten se on ollut ihan onnistunut kokeilu, niin niitä vanhoja jää automaattisesti pois. Totta. Ja on pakko tehdä tilaa jollekin uudelle. Eli annetaan aikaa. Se on näissä asioissa varmasti se tärkeä. Mutta miten sitten, kumminkin niinku, sä oot aika jehuja näissä hommissa, silleen, sultahan ostetaan palvelua aina näin, niin pakkohan sun on olla siellä jollain tavalla niinku jo niinku vanha tekijä, niin sanotusti silleen, että sulla on oma tyyli pakko olla tässä. Totta.
totta. Siis minä on aina, niin kuin, ja asiakkaidenkin kanssa tästä puhutaan, ja mä oon saanut itse asiassa ulkopuolesta palautettakin monesti, että onkohan tämän asiakkaan some sun tekemää. Koska siis saattaa tulla niin semmoinen oma tyyli, että se saattaa sitten näkyä sen läpi. Ja kaikki ei halua sitä, ja silloin yleensä kannattaakin ostaa ehkä aika isoilta taloilta, tosi isoilta markkinointitaloilta, jos ei halua yhtään tekijän näkyvän läpi, silti se saattaa vähän näkyä, koska niissä on 10 työntekijöitä ja joku sitten hoitaa. Joo. Mutta jos ostaa yksittäiseltä tekijältä, niin useinhan sen tekijän tyyli saattaa näkyä läpi. Joskus sitä halutaan, että hei, että sulla on niin kiva tyyli tehdä, me halutaan just ostaa sut, ja näitä minulla usein on. Tai sitten, vaikkei sitä ehkä haluttaisi, että se näkyisi läpi, niin se näkyy silti, että on toki tietty tyyli tehdä sitä visuaalista ilmettä, tai tehdä videoita, tai tehdä somea, kirjoittaa tekstejä. Siis totta kai se näkyy, ei sitä voi estää. Se on toivottua tai ei toivottua, että niinku, I don't know, mutta mä itse sanon, että se saa näkyä. Että totta kai ne omat ideat ja se oma tyyli tehdä saa näkyä sen toisenkin brändin läpi, että sinähän olet tullut kehittämään sitä, tai näin mä koen. Ja varmasti Emman myös, vaikka sä rakennat niinku nollasta, niin sun tyyli kyllä näkyy sun töissä. Että niinku, eihän siltä voi välttyä. No se olisi ainakin tavoitteena just sellainen, että nimenomaan että vähän niin kuin oma brändimerkki on sellainen, että tulisi just noita tällaisia assosiaatioita siitä, että tämä on varmaan niin kuin just Emman tekemä tai näin. Niin kyllä mäkin olen niin kuin huomannut, monesti on tullut videoita vastaan, mitkä on Saaran tekemiä, ja sitten mä en ole tiennyt siinä, niin kuin, että ne on, ja sitten onkin vaan ollut silleen, että tämä oli Saaran tekemä. Tämä oli aivan okei, näin. Mutta sitten on taas tullut toisinpäin, että on katsonut, että nämä on Saaran videoita, sitten ne onkin ollut jollekin isommalle firmalle. Että nimenomaan silleen, että sulla on se oma tyyli tehdä. Eihän taiteilijakaan voisi laittaa niinku maalaamaan muotokuvaa silleen, että yritä maalata tästä ihmisestä muotokuvaa silleen, että et näytä, että olet sinä itse taiteilijana, niin se on ihan mahdotonta. Nimenomaan. Että me ollaan edelleenkin, me ollaan jonkunlaisia taiteilijoita tässä omassa työssämme, niin tuodaan myöskin sitä omaa kädenjälkeä sitten sinne. Mitä mieltä oot sitten sellaisesta äänensävyasiasta, koska se on nyt ehkä se, mun mielestä on tässä brändikeskustelussa taas se kaiken pointti, että mitä me halutaan puhua ja kelle me halutaan puhua. Taas toistetaan näitä asioita aiemmille. Näitä toistetaan loppuelämämme. Loppuelämä, mutta onko sun mielestä väliä niin kuin brändiasioissa siinä, että millä äänensävyllä puhutaan? Että niin kuin oli se höpsöttelevä, oli se rento, oli se tosi virallinen, että ihan sama miltä se visuaalinen ilme nyt näyttää, niin mä ainakin sanoin, että äänensävyllä on aivan valtava merkitys. Mitä sä sanoisit? On siis aivan todellakin, koska musta tuntuu, että nykyään niin kuin jopa tärkeämpää tuolla somessa on näyttäytyä tosi niin kuin sellaisena läpinäkyvänä ja just semmoisena, niin kuin, että näytetään sitä inhimillisyyttä ehkä siellä. Että totta kai niin kuin, se on musta tosi tärkeä pointti lähteä niin kuin jopa ennen mitään niin kuin brändi-ilmeitä tai muita, niin lähtee miettimään sitä, että minkälaista viestiä haluaa välittää siitä. Että just jos vaikka on joku vakavempi firma, niin haluuko sen heittää niin kuin ihan sille häränpyllyä niin sanotusti siellä niin kuin omilla asioilla vai niin kuin haluaako sitä oikeasti sellaisen niin kuin vakavasti otettavan. Toki näitäkin asioita voi niin kuin yhdistää, mutta sitten, että niissä ehkä pitää kumminkin pikkasen kriittisempi olla kuin sit siinä, että miltä asiat näyttää. Miten sulla sitten niin kuin näkyy se, että osaatko sä heittäytyä sellaiseen myöskin toiseen ääneen, koska sulla on kumminkin aina tämä ihanan Saaran ääni, mikä täällä kuuluu joka keskiviikko, niin sulla on aina se sellainen oma tyyli, mutta osaisitko niin kuin ajatella itseäsi oikeasti johonkin niin kuin tosi vakavaan alaan, että rupeaisit tekemään videotuotantoa niille? Niinpä. Mä oon miettinyt ja itse asiassa mä oon tehnytkin jonkun verran vaikka videoita aika semmoiselle vakavasti otettaville tahoille. Joo. Mutta sitten mä vähän kilpailutan siinä, tää on nyt mun omakohtainen kokemus, sitä, että onko niiden pakko sitten kuitenkaan olla niin vakavia. Tietysti ollaan asiallisia, mutta asiallinen ja vakava eri asia. Niin, sepä just, että no siis ikuisuusesimerkki. Kaikki käyttää tätä esimerkkiä, mä en tykkää käyttää tätä esimerkkiä, mutta mä käytän, mutta se on esimerkiksi verohallinto. Ja Verohan tekee uskomatonta someviestintää, siis se on mieletöntä. En tiedä, ootko ikinä kattonut. Siis en ole nähnyt. Herranjumala. Siis nyt kotiläksy kaikille. Mä katon, Menkää Verohallinnon Instaan.
Ja en tiedä, onko heillä enää TikTokia. Aikana oli, mutta en tiedä, onko. Mutta siis toikin, että Verohannilla on TikTokki, niin sekin jo kertoo aika paljon. Ne on meemejä. Ne on siis mielettömiä. Siis ne on ihan, siis, toi on ihan uskomaton, että sä et tiennyt tätä. Mutta siis sehän on niinku vakavista vakaviin organisaatio, kyllä, joka tekee uskomattoman hupiviestintää. Ja se toimii. Ja ne kertoo, että muista veronpalautukset juttuja, silleen laulaen ja tanssien, ja ei nyt ihan laulaa ja tanssien, vaan siis silleen meemisti. Oikeesti. Aivan loistavaa. Se on aivan loistava esimerkki siitä, jota mäkin yritän aina sitä asiakkaille vähän tuoda, että te olette vakavasti otettava organisaatio, mutta voitaisiko me tehdä vähän rennompi video, tai voidaanko tehdä näiden teidän asiantuntijapuhujien kanssa ihan joku niinku random tempaus. Ja me ollaankin tehty, ja niistä on tullut ihan valtavasti hyvää palautetta. Ihanaa. Et kyllä niinku, sekin sitten, että jos oma ääni ei sovi siihen asiakkaaseen, niin ei se ole automaattisesti, että no niin, done. Heippa, vaan voidaanko miettiä, että miten tämä sopisi. Voidaanko me löytää, kun te halusitte minut tekijäksi, niin voidaanko me löytää joku taho, niin kuin joku yhteinen niin kuin ground tästä. No joo, ja mä oon huomannut itse asiassa sellaisena jonkunlaisena trendinä nyt myöskin, että nyt verohallintoa en ole nähnyt, mutta on tosi paljon tullut sellaisia vähän niin kuin, sanotaanko ehkä ikävän puoleisia, tai semmoisia niin kuin arkisesti ihmiselle vähän vakavempia asioita, niin kuin vaikka verohallinto tai vaikka Kelaa tai tällaiset näin, niin ne kun on lähtenyt tekemään vähän sellaista kevyempää tuotantoa, niin siitä on tullut sellainen ei niin häpeän aihe, että se on osattu ottaa silleen, että hei, mä en ole ainoa täällä myöskään, että mä pystyn niin kuin ihan elää omaa elämääni tässä ja katsoa näitä höpsöttelijöitä näille arkipäivää. Siis niin. Tuo on siis oikeastaan tosi pitkälti tämmöisen viestinnän ja brändiviestinnän ydin, että miten olla samaan aikaan asiantunteva tai vakuuttava, mutta sitten kans niinku hauska tai kiinnostava tai trendikäs, tai miten tuoda oikeaa tietoa ja luotettavaa tietoa someen, mutta olla silti hyvin karismaattinen vaikka vaikuttajana, koska tutkittu tieto on tylsempää. Ikuisuuskysymys, mutta täällä on muutamia esimerkkejä, jotka on onnistunut siinä, ja niin kuin tietyllä tavalla niitä hyödyntämällä me varmaan kaikki voidaan onnistua siinä, mutta niitä on hyvä pallotella, että miten tämä äänensävy voi olla samaan aikaan oikeasti asiantunteva, mutta sitten myös ehkä hauska tai kevyt, tai mikä se oma sana siellä onkaan se toinen. Jotain tämmöistä. Ja muutenkin silleen, niin kuin, mä sanoisin, että brändit elää ihan koko ajan, että kokeilukin on semmoista, että niin kuin ihan loistavaa, jos pystyy jonkun tällaisen isommankin firman niin kuin pistää kokeilemaan jotakin, että hei, voidaanko ottaa joku tällainen rennompi asenne tähän ja testataan. Katsotaan. Niin mä en usko, että ne ei mene ikinä niin persilleen, että oikeasti niin kuin menisi joku pieleen, vaan sitten vaan voi olla silleen, että ei toiminut tai jotain tällaista, ja sitten poistetaan, lähdetään kokeilemaan jotain uutta. Että ei niin kuin pelätä myöskään sitä sellaista, että nyt jos mä postaan tämän, niin mä annan ikuisesti sellaisen niin kuin väärän mielikuvan minusta. Jep, ja nyt varsinkin tässä isommassa brändikontekstissa, niin vaukun hienoja sanoja, niin nyt jos joku miettii, että voi ei, että mulla on ollut tämmöinen brändi jo 5 vuotta, 10 vuotta tai näin, ja että mä en ole oikein tyytyväinen tällä hetkellä, niin brändit elää ja muuttuu, ja niitä saa muuttaa, ja moni iso firma on onnistunut muuttamaan ihan kaiken niiden niin kuin brändissä, siis aivan kaiken siitä visuaalisesta ilmeestä, kaikkeen. Siis kyllä. Tulee mieleen vaikka Iittala teki vasta tämän uudistuksen. Siitähän oli iso kohu, että miltä se näytti. Mäkkäri on vaihtanut värejään siitä keltapunaisesta keltavihreään, mikä on nykyään se väri. Totta. Eikö? Nyt tajusin vasta. Just niin. Mitäs muita isoja? Näitä on siis tosi paljon. Ja ihan viestinnällisesti niin IKEA on muuttanut myöskin. Sillä oli tosi pitkään oli se, että designia kaikille. Tai design kuuluu kaikille, mutta nyt niin kuin, mä oon tykännyt ihan älyttömästi niiden niin kuin sellaista höpsöttelevästä just, että, niin kuin, että arki kuuluu kaikille, että tai arki saa näkyä kotona, ja sitten siinä on tuotu sitä epätäydellisen täydellistä elämää. Tuohon muuten aika iso muutos, että muutetaan semmoista design-hiotusta semmoiseen arkeen. Vau. Siis aivan ihana, ja se on niin kuin, antanut vielä lisäarvoa enemmän niin kuin oikeasti tälle. Eli brändit saa muuttua, kyllä ja me saadaan muuttua. Todellakin. Minä ja Emmakin. Niin. Hei, saanko kertoa yhden oman tarinan itse asiassa liittyen tähän viestintään? Joo. Koska tässä tosiaan, kun rupesi yrittäjäksi ja Studio Saunio syntyi, niin sehän on tehnyt vaikka minkälaisen lenkiö tässä, niin kuin, että nimi keksittiin, mutta se on kehittynyt 2 vuoden aikana aivan älyttömästi. Mutta sitten kun mä itse lähdin tuomaan sitä nimenomaan viestinnän kautta myöskin, että miltä mä haluan kuulostaa,
niin haluan juuri kuulostaa rennolta ja semmoiselta vähäsen niin kuin hälläväliä, mutta sellaisella kivalla tavalla. Niin kuin, siis semmonen... Ja vitsi, että toi välittyy. Siis joo, sitä. Mutta mä sain palautetta omalta rakkaalta äidiltäni sitten tähän, että hän sanoi, että tää kuulostaa negatiiviselta, että Emma, älä puhu noin negatiivisesti täällä. Oho. No meitsi taas flippas, niin kuin on tämän päivän niin kuin aiheena, teemana. Emma flip. Emma flippaa siis hernet nenää. Niin totta kai mä sitten menin kysymään mun yrittäjäkavereilta, että hei, kuulostaako tämä niin kuin mun teksti niin kuin negatiiviselta tai sellaiselta hyökkäävältä? Niin kaikki sanovat, että ei. Ja sit mä menin lukemaan niitä ja mä menin analysoimaan niitä, että mitä mahtaa tarkoittaa tällä niin kuin palautteella, niin se on oikeasti myöskin vähän silleen niin kuin lukijan silmässä, koska monethan pystyy triggeröitymään asioista, mutta nimenomaan niin kuin, mä olin ottanut sellaisen asenteen, että mä en ikinä halua haukkua ketään tai jonkun tyyliä tehdä asioita, vaan mä enemmänkin haluan niin kuin olla ihmisille, että älkää tehkö niin kuin muut, että niin kuin tehkää tälleen ja älä mene tuohon halpaan tai niin kuin yleisesti puhua asioista, niin se oli ehkä se, että kun siinä on puhuttu niin kuin ei ja älää niin kuin tällaisilla sanavalinnoilla, niin se saattoi olla iso tekijä. Sun äidille triggeri. Oli triggeri kyllä, nytten pahoittelut siitä. Näin, mutta en aio muuttaa omaa näkemystä. Jännää. Joo, mutta siis se oli tärkeää myöskin, että nyt sain niinku kuulla oikeasti silleen niinku vakavasti otettavilta kavereilta. Niin sain kuulla myöskin palautetta. Jep, ja toi on niinku aika piileviä juttuja, jotka voi olla myös sen kuulijan ja sen vastaanottajan korvissa tai silmissä tai missä vaan. Ja siis yleensähän niinku brändin semmoinen lähtökohta-asia on se, että eihän brändi synny siitä, mitä sä haluat tehdä. Että niinku, valitettavasti sä voit päättää kaiken, mutta se ei silti ole sun brändi. Että jos se alkaa niinku sinun jollakin olemassaololla tai sillä, millä tavalla sä tuut tilaan tai huoneeseen tai vaikka johonkin puhujakeikalle tai mihin ikinä, ne kaikki vaikuttaa suhun. Eli lopulta muiden ihmisten mielikuva sun brändistä on puolet siitä brändistä. Eli niinku ne, mitä assosiaatioita ne muut siihen liittää tai ne voi olla negatiivisiakin asioita. Ja sitten ihan omat kokemukset, niin kuin kaikki henkilökohtainen. Ja sitten syntyy joku massakokemus, joka sitten lopulta on vaikka sen jonkun Coca-Colan brändi. Että kaikilla on oma kokemus kokiksesta. Kyllä. Ja sitten sekin vielä, että niinku itse esimerkiksi pidän silleen niinku suhteellisen rasittavana niinku tapana kertoa asioita siitä, että aina pyydellään anteeksi ensin. Että nimenomaan yritetään ottaa kaikki huomioon ja laittaa sinne, että mikä se sana on sille, kun on niinku... Että disclaimer. Just toi sana, kiitos. Niin että yritetään kaikkien miellyttää, että tää nyt blää blää blää, niin kuin anteeksi ja näin. Niin sekin on vähän sellainen, että älää. Että, niin kuin, että tämäkin niin kuin triggeröi minua sillä, että vaikka se voisi sanoa vähän niin kuin röyhkeästi myöskin sen asian, ja mä voisin olla siitä jotain mieltä, mutta kun mä olen jo siitä mieltä asioita, mitenkä se alustaa, niin sitten mulla jää lukematta se. Niin sille, että, ja sitten jotkut taas tykkää siitä, että ei, niin kuin, ei ikinä kuunnella sitä yhtä tai kahta, ketkä tulee mäkättämään sulle, että en tykkää sun kulmakarvoista Saskaa. Taas nämä kulmakarvat. Ihan uskomatonta. Hei, mut joo, tuo on tosi jännää. Mehän ei voida niinku vaikuttaa siihen, että mitä lopulta muut pohtii meistä, mutta me voidaan valita niitä brändin avainjuttuja. Me voidaan valita värejä, me voidaan valita äänensävyä, sitä miten me ollaan somessa tilanteessa niin edespäin. Aina kannattaa muistaa, että koko ajan saattaa vähän niin kuin olla tarkkailualasena, mutta ei pidä ressata sitä liikaa, mutta lopulta se ei ole meidän käsissä, että jos meidän brändiin tulee negatiivisia mieliyhtymiä, mutta siis siksi kannattaakin sparrailla välillä sitä. Kyllä. Ihmiset näkee hirveän eri tavalla, hirveän erilaisia asioita. Nimenomaan, ja puhua sillä tavalla, mitenkä itsellä se on niin kaikista mukavinta, ja myöskin taas se kohdeyleisö, just että kellekä puhu, kaikki ei ole meidän kohdeyleisöjä. Mistä sä oot inspiroitunut Studio Saunion siinä sun omassa brändissä? Mihin se niinku sulla assosioituu? Vai pitäis mun vaan sanoa sun? Ei. Koska mä en voi sanoa sun jutusta, koska mä oon luonut sen. Toki voit sanoa... Meitä pitäisi ottaa se joku 3. kertoja ääni. Niin, nimenomaan. Saat toki sanoa, että mitä sulle siitä tulee mieleen... Sanotaan omat. Joo, sanotaan. Näin. Elikkä mullahan siis Studio Saunion brändi on hyvin keltapainotteinen, että mä olen valinnut siihen värikseni sellaisen oikein kullankeltaisen sävyn ja sitten sen rinnalle mustan ja sellaisen kermanvalkoisen. Niin mulla tää ihan tulee niin kuin
mä lähdin tosi yksinkertaisella tavalla tähän liikenteeseen, että ensinnäkin saunio-sanaa tarkoittaa tosiaan kukkaa, eli kamomilla saunio. Mä lähdin, joo, se on siinä, mulla on tatuointikin siitä. Niin se lähtee tosiaan siitä liikenteeseen, että studio, saunio, eli kukka, tykkään kukista, lol, yhdistän nämä. Eli hyvin yksinkertaista tässä. Ja sitten myöskin se keltainen väri tulee siitä, että se on ollut ihan pienestä pitää minun voimaväri. Siis mä aina pienellä olin silleen, että keltainen toukokuu on lempibiisini, koska olen päässä? Mä oon syntynyt toukokuussa, niin mä olin hyvin yksinkertainen lapsi. Joo, toivottavasti alkoi soimaan päässä assosiaatio. Niin se on ollut mun aina lempiväri, että mä huomaan, että mä en itse tykkää pukeutua siihen, mutta mä tykkään hankkia aina, mulle esimerkiksi on konkkeni reppu, joka on keltainen, mulla on riippumatta, mikä on keltainen. Onko sulla ultrabraa keltainen sadetakki? No ei, koska se on ihan turha, kun niissä hikoilee kauheasti, mutta voisi olla. Niin. Mutta kumminkin mä halusin sitten ottaa sen nimenomaan tällaiseksi pieneksi yksityiskohaksi, mikä on silti tosi niin kuin isosti mun niin kuin sivuilla ja muualla. Niin mä oon niinku inspiroitunut siitä ja myöskin siitä sellaisesta nostalgisoinnista, eli just videokaseteista ja konverseista, sellaisesta street lookista, vähän niin kuin skeittari, mutta en kumminkaan niinku ihan skeitti, mihinkään skeneen halua lähteä, mutta vähän niin kuin semmoista coolia ysärityttöä, niin vähän niin kuin näitten yhdistelmä, että kukkia ja skeittejä, sanotaanko näin? Mistäs kupla oikein on? No niin, Emma kysyy hyviä kysymyksiä. Hän on itse tämän brändin rakentanut, mutta totta kai mä annoin Emmalle paljon avainsanoja ja oikeastaan kuplasta tuli just sellainen, mitä halusin. Mutta siis kuplahan on, nimihän syntyy siitä, että some on niin kuin somekupla. Me halutaan joko olla siellä kuplassa, tai rikkoa se, tai tehdä kokonaan uusi kupla. Siitä se kuplasana tuli. Ja mua on niin kuin kiehtonut sellainen saippua kuplan värimaailma. Tiedätkö, kun se puhalletaan, niin sen värit, niin kuin, ja se, että se on niin kuin ohikiitävän hetken olemassa, ja sä yrität nähdä ne värit. Niin kuin semmoinen ihan niin pieni hetki, ja sitten se puhkee. Niin sä yrität, mä halusin niin kuin tallentaa ne värit, ja sen takia meille tuli laventelia, ja meille tuli ihanaa semmoista niin hennon vaaleanpunaisen sävyä, että se on lähes valkoinen, mutta se on kuitenkin vaaleanpunainen. Ja sitten meille tuli vähän sitä oranssin sävyä, joka on mun toisesta henkilöbrändistä vähän otettu, että se yhdistyisi. Haluttiin yhdistää näitä. Haluttiin yhdistää sitä. Ja se väri aikanaan on syntynyt semmosesta, se oranssin persikan sävy, että mä oon miettinyt, että mikä väri olisi semmoinen lempeä, semmoinen syli, semmoinen lempeä väri, ja vähän tyttömäinenkin, koska tyttöenergiaa tarvitaan. Niin sieltä syntyi ne värit, ja sitten tavallaan se kuplan muotomaailma on just semmoista ohikiitävää, puhkeavaa, muotoiltavaa, niin kuin näin semmoista. Aivan niin ihanaa. Vähän sellaista pilvipoutaista. Niin, nähdään aina, hetki nähdään siitä kuplan läpi niin kuin sellaisena, koska ne on oikeasti ihan tosi vallottavat ne värit. Ja sitten haluttiin myöskin tuoda sitä vähän retromaisuutta, että se näkyy niinku fonteissa. Ja logossa. Ja kyllä, että saatiin pikkasen sitä. Ysäri Baby on sielläkin. Siellä on nimenomaan. Meissä. Mutta semmoisista visuaalista maailmoista meillä ehkä tulee. Puolisoni sanoo, että minun studio on Sanko. Siinä on ihan kuin lukisi Studio Sanko. Mä muutan nimeni kohta sellaiseksi. No siis minun puolisoni sanoo, että minun sometoimisto on nimeltä Kulpa. Et kiitti Sanko ja Kulpa, CEOt täällä. Ei emmetti. Ei. Mutta jos mietitään vaikka niinku tällä hetkellä tai kautta aikojen, niin millaisessa visuaalisessa maailmassa sä oot viihtynyt? Millaisilla asioilla sä ympäröit itseäsi, tai mitkä on semmoisia juttuja, että vittu, toi on semmoinen juttu, mistä mä tykkään, koska siis esim. Juuri tämä minun puolisoni aina sanoo, että se näkee jonkun asian, ja se sanoo välittömästi, Saara tykkää tästä. Että se on niin vahvaa se mun oma esimerkiksi maailma, missä mä liikun, että hän heti. Onko sulla näin? Ja siis mä lisään vielä tuohon, että tiedätkö mikä on vielä hauskaa? No. Sun puoliso myöskin osoittelee, mistä minä tykkään. Siis, ja minä myös. Näen tosi paljon asioita. Esimerkki oltiin vasta tuossa Tampereella Daisy-nimisessä brunssiravintolassa, ja siellä oli sellaiset vesikannut, jotka oli kaloja, joilla on niinku suu tosi apposen auki, niinku O-kirjaimena. Ja siitä niinku Osta kaadetaan se vesi. Mä otin siitä kuvaa, että Emma tykkää näistä. Että mä niinku näen suoraan, että Emma tykkää tästä asiasta. Ja Leivi sanoi samaan aikaan, puolisoni siis, Emma tykkää näistä. Ja siis me otettiin kuvaa ja lähetettiin Emmalle, ja Emma oli oh my god. Joo, ja mä taisin olla ennen vielä sitä silleen, ihan mun pullo. Ihan mun pullo, jep. Et siis, joo, me löydetään niitä Emmankin asioita. Siis joo, tää on niinku oikeastaan munkin, just kun mä rakastan niitä etikettä ja muita värejä kahtoa, niin mulle tulee tosi monesti just sellainen, että toi on ihan Saaran väri. Joo, tosi jännä. Kato miten kuplamainen.
Ja tällaista näin, ja tää onkin ihana tästä, mutta hei, voidaanko vähän niinku vaikka vuorotellen sanoa sellaisia ihan random asioita, mitkä inspiroi? Joo, hyvä, ja hauskaa. Joo, mikä sulla tulee ekana mieleen? No mulla tulee ekana omasta mieleen niin kuin Italia, ja se on aika iso assosiaatio. Mä en tarkoita nyt värejä, mutta mä tarkoitan semmoista vibeä. Joo? Vibeä. Ei selitetä se enempää. Joo, ei hirveästi selitetä. Ei selitetä. Sit sun. Inspiroivat tilat ja sisustus. Joo, vau. En selitä enempää. Mun on pakko selittää tätä seuraavaa vähän, mutta siis semmonen rappioromantiikka. Mä tarkoitan tällä nyt, tää liittyy Italiaan vähän, että on niinku vähän rapistunut joku asia, mutta se on silti ihan helvetin kaunis. Että se on vähän joku, mä en oikein osaa, ei mikään kuihtunut kukka, mutta semmoinen vähän rapistunut rakennuksen julkisivu, mutta se on silti niinku todella kaunis. Niin semmosesta mä inspiroin. I love it. Ja just semmoisessa pastellisävyissä vaikka jotkut rakennukset. Totta. Joo. Ja mä voisin tohon itse asiassa lisätä toisen, että myöskin se sellainen rappioromanttisuus siinä, että mitä mä oon ennenkin maininnut, että sä jostain tosi kauniista niin kuin lasista vaikka juot ihan vaan vaikka kombuchaa tai muuta, mutta sitten sä oot jossakin niin kuin bändipaijassa kotona silleen niin kuin hiehajuusena. Että se sellainen, niin kuin, sellainen, että ei tarvi aina olla kauniina, että voi syödä kaunista astioista. Wow, you know, siis sellainen niin kuin kontrasti elämässä. Ja heti tulee tosta mieleen myös eripariset tuolit. Oi. Mä tiedän, että Emma tykkää, ja mä tykkään myös. Vähän rappioromanttista. Tiedätkö, epätäydellisyys on ehkä se sana. Ja vaikka erilaiset kahvikupit kaikilla. Just niin, että niinku on tosi paljon erilaisia asteita, mutta on kaikki tosi kauniita ja niillä on tarinaa, ne on valittu. Ja Hamme nyt lähti käsistä tää lähti. Mä sanoisin myös, että jos on vaikka vaatteessa niin kuin tahra tai reikä, niin sit se ei ole paikattu, vaan se on vaikka brodeerattu. Sellaisella pienellä kukalla se on niin kuin ommeltu kiinni. Joo. Kuollaan täällä. Sun vuoro. Filmikameralla kuvatut elokuvat. Tää on aika spesifiä, mutta tää on just semmonen, mistä mun puoliso sanoo, kun joku elokuva alkaa. Okei, tää on Saara-elokuva. Hei, toi oli ihana. Joo, mä rakastan. Mulla on kukat. Enemmän jopa niin kuin... Ei me olla niin kauniita kukkatatskojakin. Ne tulee sieltä enemmän niin kuin jopa luonnonkukat, että se sellainen... Siis, niin kuin, tai just niin kliseinen sellainen, että just jos olen vaikka kävelyllä ulkona ja sitten niin kuin, tulee kukkia tielle, niin mä jään ottamaan niistä kuvia tai tuijottaa niitä. Niin kuin, oikein tällainen lol. Mä sanon semmoiset mainokset, joissa on vaan vaikka yksi sana. Se on yksivärinen se mainospaperi tai mainos telkkarissa tai somekuva, ja siinä on pienellä joku yksi sana. Se on hirveän vaikuttavaa, koska meillä on tosi paljon kaikkea mainoksia ja asioita, joissa on paljon asiaa. Niin mä tykkään. Että se on niinku rohkeeta, että siinä on vain yksi asia vaikka. Wow. Mulla aika uutena juttuna taas on sellainen kasaari, neonvalot ja vanhat pelikoneet. Oh, love it. Heti tulee semmoinen mieleyhtymä. Joo, upeeta. Joo. Ja mulla on ehkä sitten mennään kasarilta aika kauan taaksepäin, mutta sanotaan semmoinen 1500-luvun. No ei, mutta siis hyvin kauan sitten tehty maalaustaide. Ennen kaikkea renessanssin maalaustaide, että se on kyllä mulla lähellä sydäntä. Ja muutenkin tollainen, sä oot niin taiteilija, tollainen taiteiden ihastelija. Pastellisävyinen maalaustaide, se on mulla todella lähellä sydäntä. Sano sun vika. Monocolor, joka tarkoittaa siis niin kuin ihan esimerkkinä vaikka huone, joka on sisustettu täysin vaan niin kuin samoilla sävyillä. Niin kuin vaikka punainen huone, mistä kaikki on punaista. Oh my god, ihan tosi upea. Niin kuin simple. Onko sulla vielä vikaa? Mä sanon vikaa, ja se on tietysti minun oma brändini, josta voin inspiroitua joka päivä. Totta kai sä veit viimeisen oljenkorren tuossa. Voin inspiroitua siitä joka päivä. Ja omakin brändi, kiitos Emman, on rakennettu niin hyvin, että se tuo niin kuin joka päivä uusia ideoita siihen asiakkaiden kanssa tekemiseen tai omaan sometekemiseen tai näin. Niin Mäkin vähän inspiroidun sun brändistä. Me näytetään täällä näitä korealaisia sydämiä. Me haluttaisiin haastaa teidät, koska ollaan hyvin lopussa tätä jaksoa. Kiitos, kun olette jaksaneet tänne asti. Tämä on ennätys pitkä, mutta emme pyytele sitä anteeksi. Ei todellakaan, lol. Me haluttaisiin haastaa teidät. Me postataan Instaan postaus tämän jakson ilmestymisen jälkeen, johon me haastetaan teidät kommentoimaan emojeilla, mutta mitä?
Kerro Emma. No siis mehän rakastetaan emoja, koska me rakastetaan pieniä asioita. Emojit on niin ihania. Siis oikeasti just tällaista, mitä ei käytetä. Niin. Siis me löydettiin niin Emman joku hanhi-emoji. Vai onko se ankka? No minusta se on hanhi. Mutta siis mä odotan vieläkin korvapuusti-emojia. Oi, se olisi ihanaa. Tai se mokapot. Siis tämä niin. Mutteripannu. Mun vielä tuohon inspiroitumisjuttuun mun oli pakko sanoa, että semmoiset tosi pienet tatuoinnit, jossa on vaikka se mutteripannu. Joo. Mä haluaisin ottaa mutteripannu-tatska. Mun ehkä pitää ottaa se. Sun pitää ottaa se. No niin joo. Anyway. Niin rakastetaan emojeita. Kyllä. Niin millä tavalla me sut haastetaan tähän, niin on se, että jos sulla on jo mahdollinen yritys, haaveyritys, tai sitten ideayritys, tai sitten sulla on yritys, minkä sä haluat lähteä viemään uudelle tasolle. Tai sä oot jossain yrityksessä töissä. Kyllä. Tai sitten sulla on ihan helvetin hyvä yritys jo nytten, ja sulla on siihen jo värit, niin sun yrityksen brändivärit. Käy kommentoimassa siihen kuvaan, mikä me postataan, emojeilla. 3 emojilla. 3, okei, 3 Kyllä. hyvä sun brändivärit. Kyllä. Mähän valitsin tietysti itselleni kupla-emojin, ja sitten sen vaaleanpunaisen kukka-emojin. No niin. Ja sitten ehkä, mitenköhän mä saisin sitä oranssia, ehkä jonkun oranssin sydämen? Joo, mulla se olisi ehkä edelleenkin se mehiläinen, koska se on mustavalkoinen. Se on totta, se on mustakeltainen. Se on. Ja onpa vaikea. No kai sitä kermanvaaleita saisit vaikka sitä hanheesta. Mä taidan laittaa sen pupuun sinne, kumminkin valkoisen pupuun. Ja sitten jotain musta sydän. No käydään mekin kommentoimassa ne sinne itse. Me voidaan vähän miettiä, että mitkä me laitetaan. Eli 3 emojilla käy kommentoimassa meidän uuteen kuvaan sun brändivärit. Joo. Ihanaa. Ja muutenkin, jos on jotain, tuli tästä jaksosta meillä jotain inspistä tai pohdiskeltavaa tai kysyttävää, niin laita meille DM:ssä @purkkapodcast. Me halutaan kumminkin lukea ne, halutaan reagoida niihin ja tiedä häntä joskus, jos vaikka käydään läpi näitä tällaisia kysymyksiä. Todellakin. Nyt kiitos kuuntelusta. Tilaa meidän kanava YouTubessa tai siellä Spotifyssa, jossa luultavasti ehkä oletkin. Ja tosiaan @purkkapodcast löytyy oikeastaan melkeinpä kaikkialta. Mistä vaan. Kiitos Emma ihan oikeasti. Kiitos Saara taas. Ja ciao, nähdään ensi tai kuullaan ensi keskiviikkona. Nimenomaan. Ciao, ciao, ciao. Hei kaikki!